Sähköauto-uutisista terve. Tänään aiheena Rivianin osavuosikatsaus, Tesla ja LiDAR-sensorit ja sitten vähän Euroopan myyntilukuja, sähköautojen myyntilukuja, että ketkä siellä on voittajia ja ketkä häviäjiä. Mutta aloitetaan tästä Rivianista. Tähän taas tämä maininta, että minulla valitettavasti on yksi Rivianin osake. Rivianhan teki jälleen valtavat tappiot, 1,45 miljardia tappiota ensimmäisen kvartaalin aikana, ja viime vuonnahan koko vuosi yhteenlaskettuna Rivian teki yli 5 miljardia tappiota. Eli edelleen, jos toimitettujen autojen määrään suhteutetaan tämä tappio, niin Rivian teki noin $38,000 tappiota per toimitettu auto. Se on koko ajan pienentynyt kyllä se tappion määrä, mutta on siinä silti vielä mun mielestä melko paljon tappiota autoa kohden tuossa Rivianin toiminnassa. Rivianilla on kassassa vielä rahaa, että kyllä tämä joitakin vuosia jatkuu tämä toiminta ainakin vielä, vaikka sama meininki jatkuisi, mutta tappiota tuli 7% enemmän kuin vuosi sitten. Ja Rivianin osake laski 6%, $9,63. Rivianin tavoite tälle vuodelle on 57 000 autoa ja ensimmäisen kvartaalin aikana Rivian toimitti 13 588 autoa, joka oli kasvua 71%, ja autojen tuotannossa oli myös kasvua 48%. Mutta edelleen mun mielestä Rivianin osake, vaikka olen Rivianin omistaja, niin näin sanon, että Rivianin osake on yliarvostettu, että ei tässä ole mitään tolkkua minun mielestäni, vaikka tämä nyt menee ehkä taas näihin tai sijoitusjuttuihin, mutta 10 miljardia on Rivianin markkina-arvo, eli kaikkien osakkeiden yhteenlaskettu arvo, niin ei se kyllä hyvältä näytä, ja siihen peilaten, niin mun mielestä se markkina-arvo on korkea. Ehkä sitä markkina-arvoa nostaa se, että nyt on ollut huhuja, että Apple ostaisi Rivianin tai osan Rivianista. En tiedä onko minkäännäköistä perää näissä huhuissa, mutta se saattaa olla vaikuttanut siihen, että mikä se Rivianin arvostus tällä hetkellä on. Mutta kovaa vauhtia, tekevät tappiota, ja saa nähdä, päästäänkö ikinä sitten niitä R2 esimerkiksi näkemään, jonka tarkoitus olisi saada tuolla vuoden 2026 ensimmäisellä vuosipuoliskolla myyntiin. Niin, viime vuonna Rivian teki $5,4 miljardia tappiota. Sitten seuraava mielenkiintoinen uutinen. Teslahan, tai Elon Musk on siis kritisoinut LiDAR-sensoreita, että ne on järjettömiä ja ne on doomed, kuolemaan tuomittuja tämmöiset firmat, jotka käyttää autoissaan semmoisia kalliita sensoreita, kuten LiDAR. No nyt tämmöisen LiDAR-sensorin valmistajan Luminarin ensimmäisen kvartaalin tiedoista käy ilmi, että Tesla on ollut heidän isoin yksittäinen asiakas. Eli mihin nämä LiDAR-sensorit on menossa, Tesla on niitä ostanut siis isot määrät, sitä emme tiedä. Oma veikkaus on, että robotaksi saattaa olla yksi syyllinen tähän, että esimerkiksi kun katsoo niitä monen muun valmistajan jo toimivia robotakseja tai tämmöisiä robotakseja, niin niissä näyttää olevan aika voimakkaasti niitä sensoreita siellä katolla, että lidaritkin varmasti on käytössä. Mutta tosiaan, täällä nyt lainataan Elon Muskin sanomisia 5 vuoden takaa, että hän ennustaa, että kaikki dumppaa lidar-sensorit, se on hänen ennustuksensa, mutta yli 10% Luminarin lidar-sensoreista siis tämän vuoden ensimmäisellä vuosineljänneksellä on mennyt Teslalle. No sitten tämmöinen pikkuinen uutinen tuosta Saksan puolesta. Siellä on taas jotain protesteja tai mielenosoituksia tuolla Teslan tehtaan ympäristössä. Siellähän on, kuten täällä Suomessakin, niin huomenna vapaapäivä ja viikonloppunakaan ei tuotanto ole. Eli perjantaina Teslan tehdas on myös kiinni näiden mielenosoitusten vuoksi.
ja se johtaa siihen, että Teslan tuotanto tuolla Saksan Berliinin tehtaalla menee siis poikki 4 päiväksi. Siellä on 1 päivän suunniteltu tuotantoseisokki ja yhteensä siis tämä helatorstai vai mikä lie olikaan, niin, ja viikonloppu niin 4 päivää. Siellä on jotain mielenosoituksia, jotka aktivistit vastustaa tätä tehtaan laajennusprosessia. Sitten vähän myyntilukuja ensimmäiseltä vuosineljännekseltä Euroopassa. Tesla Model Yn myynti laski 20% ensimmäisen vuosineljänneksen aikana, ja se Tesla Model Yn vaikutus koko Euroopan sähköautojen myyntiin on niin valtava, että se pudotti sitten sähköautojen myynnin kasvun 4% verrattuna vuoden takaiseen 33%. Ja tässä nyt kannattaa edelleen huomioida, että sähköautojen myynti ei ole siis romahtanut. Edelleen siinä on kasvua tuo 4%. Eli niin. Mutta se, että tämän kaikista ylivoimaisesti suosituimman mallin myynti on laskenut roimasti, niin se laskee koko alan kasvua sitten täällä Euroopassa. Model Y, siis huolimatta tästä valtavasta laskusta, oli edelleen Euroopan myydyin sähköauto ensimmäisen 3 kuukauden aikana. Maaliskuussa myynti tai volyymi laski peräti 42%, ei puhuta myyntieuroista siis, vaan myydyistä kappaleista. Eli Model Yn myynti laski 19 000 kappaleella maaliskuussa verrattuna viime vuoden maaliskuuhun. Näin. Joo, maaliskuussa siis sähköautojen myynti laski 10%, mutta koko ensimmäisen vuosineljänneksen aikana nousi. Ja tämä lasku johtui just tästä Model Yn myynnin laskusta. Ja Model Y myös menetti kärkipaikkansa Euroopan myydympänä autona käyttövoimasta riippumatta. Nyt siellä on sitten kärjessä sen edellä Dacia Sandero ja Volkswagen Golf. Näin, katsotaan sitten eniten boostia tälle sähköautojen myynnille toi, niin kuin Suomessakin, niin Volvo EX30. Siitä tuli Euroopassa 5. myydyin sähköauto, ja sitä myytiin 13 465 kappaletta. Mutta tässä on ensimmäisen vuosineljänneksen myydyimmät sähköautot Euroopassa. Tesla Model Y myydyimpänä melkein 58 000 kappaletta, mutta laskua 18%. Tesla Model 3 on saanut boostia sitten uudesta päivitetystä mallista, ja sitä on myyty 26 000 kappaletta, eli 37%. Että aikamoinen dominanssihan täällä Teslalla on Euroopassa. Yllättäen sitten mun mielestä 3. Volvo EX40, mäkin olen tehnyt siitä koeajon, että sehän ei ole mikään edullinen auto 14 000 kappaleella, ja EX30 sitten täysin uutena sieltä 13 000 kappaletta. Kiinalaismerkkejä, jos katsoo täältä, niin MG4 on päässyt top 10 myydyimpien listalle. Sitten sieltä löytyy Pösöä, Pemaria, Skodaa, parikin Pemarin mallia ja Audi Q4 e-tron. Ja tällä kertaa nyt kävi niin, että ensimmäisen vuosineljänneksen aikana Saksa on menettänyt ykköspaikkansa Euroopan eniten sähköautoja myyvänä markkinana, että se on mennyt nyt sitten tuonne Isoon Britanniaan. Saksassa sähköautojen myynti laski 14%, ja sielläkin isoin syy myynnin laskulle oli toi Model Y. Ja täällähän nyt oli tämä, että saksalaiset oli vähän, eivät niin mielellään enää ostaneet noita sähköautoja, koska sieltä lähti toi hankintatuki pois. Isossa Britanniassa sähköautojen myynti nousi 11% ensimmäisen vuosineljänneksen aikana. Yllättävää. Siellä on näköjään Toyota BZ4X ollut myöskin hyvin haluttu auto. Ja kun nyt näistä myyntiluvuista puhutaan, niin katsotaan tuossa
Kiinan luvut sitten vielä, että siellä Kiinassa Tesla on ensimmäisen vuosineljänneksen aikana, ensimmäisen 4 kuukauden aikana myynyt 283 000 autoa, vuosi sitten 305 000, että laskua on myös Kiinan suunnalla Teslan myynneissä. Tällaiset uutiset tähän päivään. Kiitos, että katselit videon. Tilaappa kanava ja me nähdään jälleen pian. Moikka!